Huomenta vaan, Tesnot tässä. Ja en kuvannut mun viikonloppureissulla mitään, koska kun on sukulaisten kanssa, niin silloin ollaan sukulaisten kanssa. Otimme jotain kuvia, mutta kun mä en omissa vielä mitään, niin kuin, mitä nyt on niitä ohjelmia, joilla voi tehdä niitä videoita, niin en sitten tee mitään kuvaa videosysteemiä. Töihin taas pitkät päivät on tällä viikolla. Mut sit onkin juhannus perjantaina, niin se on vappa. Varmaan vähän kaikilla. Toivottavasti ainakin. Mitäpäs sitten? No joo, reissu meni hyvin. Oli vettä, kävin uimassa. Ensimmäistä kertaa oikeesti monen vuoteen ulkona uimassa. Vesi oli älyttömän kylmää, mä en ymmärrä miten jotkut jaksaa joka vuosi mennä heittää talviturkin pois. Tai vielä pahempaa harrastaa jotain avantouintia, hullut. Mutta olisi loppujen lopuksi ihan kivaa. Joo, mä pureskelen purkkaa samalla. Kyllähän ton varmaan huomaa ja kuulee. En välitä. On vähän semmonen aamu nyt mulla, että mä nyt teen mitä tahon. Joo. No se oli semmonen reissu. Kuopion reissu. Joo. No niin. Morjens.